Kiitoksia kaikille tuesta, ketkä on ollut mukana ja osana tätä IETSU 2015 kampanjaa. Mahtavaa nähdä ja hieno tunne, että siellä on ollut porukkaa, jotka on lähtenyt mukaan siihen. Ja kiitos tietenkin kannattajille, että ovat tämmöisen kampanjan laittaneet pystyyn. Ja nyt sitten näyttää, että kampanja on tuottanut tulosta ja me ollaan seuraan kanssa päästy, tai minä olen seuraan kanssa päässyt sopimukseen sitten kaudesta 2015. Jonkun aikaa tässä joukkueen mukana jo harjoitellutkin ja ihan hyvältä näyttää meininki treeneissä. Paljon on uusia kavereita siellä matkassa, nuoria pelaajia ja nyt liittynyt sitten vähän muutama testipelaajakin tuohon mukaan ja vähän kokeneempiakin pelaajia. Ja hyvä vauhti on ollut reeneissä tähän asti. Toivotaan, että vauhti vaan kiihtyy tästä, mitä lähemmäs kautta mennään. Ja kovat odotukset tietenkin on tasaisesta ykkösestä kesälle. Ja kyllä lähdetään sieltä kärkiseoista pelaamaan nyt. Että ykkönen nousee suoraan ja toinen pääsee karsimaan, niin kyllä kahden joukkoon täytyy meidän sitten päästä, että päästään pelaamaan noususta Veikkausliigaan. Peliura jatkuu tosiaan tämän kauden ainakin ja katsotaan sitten, miten se tämä kausi menee. Vieläkö pysyy vanha ukkeli nuorempien perässä ja katsotaan sitä jatkoa sitten sen jälkeen. Mutta pelataan nyt tämä kausi ensin alta pois ja toivotaan, että se päättyy sitten nousujuhliin tuolla Raatissa.